Justina Birk want to send you a message. Okei, just joo, nää on just näitä. Hey sexy boy, do you want my wet pussy? Mulla on close quarter damage 25 ja sit mulla on vielä critical damage 25. Niin mulla on niinku haulikko on nyt ihan vitus tehokkaampi kuin viime kerran kun pelattiin. Let's get to work, strike team. Eli tuolla oikealla... Weaver, my team is Joo, oikealla on se pääkallo mennä. Eikö vaan se... Joo, oikealla. Strike team, get to the coordinates to begin rover escort. Mennä sinne nyt. Niin, mennään lohikärmen, se eikä sit tuolla toi pääkallohomma tuolla oikealla kartassa, kun katsotaan. Totta. Joo, just toi Koirii tuli jos saatana päälle. Kiitos, hei. Hei, missä oli? Tuolla on toi koira. Vittu nää on perseestä. Semteksi. Räjähtävät paskiasta. Tavallinen nattos. Onks siellä fragi jossain? Mun pitää saada fragi tappia, mutta by the way. On. Tossa. Näet sä? Tuolla, joo. Hivi! Ai se on kaukana! Se on kaukana! Juokse Henry! Ai. Miksei mulla oo tota puukkoa kädessä? Se käyttää sitä ainoastaan, jos on melee silloin kun mulla on ase kädessä. Aina toi vittu oikeesti lähtee vittu sekoilee. Tästä eteenpäin. Jotenkin melee-tapoista, varsinkin veitsitapoista saa niinku enemmän. Nää menee vittu meleellä kaikki, ei nakkaan. Niin menee. No ihan nyrkkikoma. Joo, mut mulla on skinny hunt taas käynnissä. Tehkää musta tankki, niin mä nostan teiltä aina. Täällä on joku loadi. Lähän viereen. No niin just. Mä olin vaan siinä hakkuu. Ota sieltä saatana naapu. Okei, tuplu dimannit. Ei mä pääsin Better than you deserved. Nosta pyllystä. Onko se kaukana? Ei. Tossa se fiidi on. Noniin, Johnnylla eniten rahat, Johnny maksaa. Joo, oon ihan samaa mieltä. Johnny, tänne. Wonder what this operates. Ui, sieltä tulee. Second threat removed. Die, big. Son. Mikä toi on toi full power? Voiko joku niinku kertoa mulle, että mitä siitä niinku saa niin sanot? Otetaan tosta toi auto ja mennään sinne seuraavalle sidelle. Mikä tää apina on? Se on! Ota se apina, ota se. Joo, mulla on se on hyvä. Se on semmonen tiko, joka räjähtää sit lopulta. Joo, eli se houkuttelee kaikki ympärillä olevat zombit siihen lähelle, varmaan 5 sekunnin ajan, ja sen jälkeen se räjähtää vitun voimakkaasti. Okei. Joo, se on helppoa. Ota mä katon tuon talon. Joo, itse asiassa no talon kannattaa kyllä katsoa.
Nyt kun ollaan tässä lähellä. Joo, kannattaa ne. Täältä saa panoksia, jos tois joku alajaa. Ai vittu. Saatana tuli siihen runkkaamaan selkä. Handbrake unbound. Ei, täällä voi varmaan vetää pillurallia oikeesti. Hei, vihu. Instakill. Aina vähän. Tonne oikeeseen laitaan näkyy toi pääkallo. 999. Oi. Joo, oikealla. Vasen. Mikä? Oi. Vasen. Karttaa, isoa karttaa kattoo, niin ihan oikeassa laidassa. Itä... Oi, mä kuolen, mä bleedasin au. Ei, mä tulen nostamaan. Mitä tapahtuu? Mulla ei oo vielä sitä, että saa kaikki perkit takaisin. Et jos täällä on perkit, mä nyt revaivaan. That is teamwork. Se koirii tuli ihan älyttömästi tossa. Joo, ne tappaa tässä vaiheessa nopeesti. Hetkinen. Henkka. Oota, mä käyn hakee ton. Tän nyt se ajaa auto, ajaa auto. Pääseeks tuo hyppää? Tästä pääsee jo. Haha! Tapoin sen. Oi, ja sieltä yksi kuolema ja... Toi. Hei, täällä on tommonen iso merkki. Noniin, se oli pois. Hei, siellä tulee se pää. Mä tykkään näistä äänistä. Okei. Mur. Mä tuun tuolla. Ei vittu, oikeesti nää essensit selvittää. Kello aikaa googlaa, että mitä nää essensit tekee. Mä vaan googlaan. Mä vähän ennen kuin mä ollaan tuolla tarkoittaa. Get right in front of me. Jaa, mä sain jonkun. Mä en sampunut ketään varsinaisesti. Ei, nyt ei täältä vielä vaan. Ai, okei. Kaukana. Sieltä tulee niitä oikeesti hyviä kristalleita. Ei, joku tippu. No joo, mä jäin siihen tehtävällä. Mä okei. tuun. Joo, Itse pistäkää asiassa käyntiin. hei. Siinä ei just. Tässä on nää ruumit, näitä pitää ottaa se. Ei. Okei. Joku on. Those were our people, strike team. Settle the score. Tuliks ne tänne? Joo. Vitsi nää tippuu helposti. You are dead meat. Good hunting. Requiem thanks you for your support. Saittiks te kans? Joo, sai. Joo. Se vissiin sai, se voi kaikki. Oliko se siinä se tehtävä vai onko siellä vielä? Hei, täältä tulee. Katsotaan Maxia. Joo, hyvä. Hienoa.
the zombie. I got you. Mitäs mulla nyt sais upgradeattua aseen? Joo, melkein. Mennään tähän tekee toi eskorttia sitten. Juu. Joo, sen jälkeen tulee vitusta pisteitä. Puuttuu 150, et saa aika tie. Help the rover through the gateway, okay? You'll need to stay with the rover as it searches for a stable breach. Undead is dead. Okei, mä sain self-revivin tosta. Organic specimen nominal. Commencing rift anomaly scan. Warning, incoming threats detected. That is enough from you. Hei, mulla on nyt mankeja 2. Hei, tuolla on Chrisille. Throwing grenade. Better than you deserve. Et jos teillä on liitali tai taktikali, niin ne ei oo teollisuus ylös. Niin ottakaa ihmeessä. Niin, sit semmosia, mitä ei oo, niin F:llä ylös. Ja Anomaly identified. sitten... Mitä muuta mä ajattelin? Tai miskään. That is kill. Approaching anomaly. Scanning for stable energy transfer. Ai! Dimensional breach. No Establishing näet voi beacon. onneksi hakata vielä. Dimensional transport initiated. Rover has crossed the breach. Greg, what's its status? Rift has ejected the payload. Get back to the rover. Niin ne periksi semmosia kans, että niitä ei enää. Jos vaan juoksee yli, niin niitä ei enää. Incredible. Specimen transformation has already begun. Erikseen. Continue with escort, strike team. We still need to locate a stable breach. Tää on crafting station. Anomaly located. Adjusting vector to match breach. Tosta alas on muuten hyvä lootti. Joo, Henkka, hyvä. Ei täällä on sit jollekin armori, hyvä. Eli enää puuttuu yhdeltä. Team outside. Safe escort parameter. Joo. Eli 5. Panokset. Sieltä tulee. Ai vittu noita! Koira, väistävä koira! Ai vittu vielä! Noniin, tää on taputeltu. Tuolta tulee. Se on maksaa mua. Stable entry point confirmed. Preparing systems for transfer. Dimensional transport initiated. Rover has crossed dimensional threshold. Dr. Gray, confirm status. Rift has ejected the payload. Get back to the rover. Niin vittu se hyppäs. Ja vitun kauasta. Lol. Continue escort team. Return to rover to resume escort. Onks tässä joku juttu? Eiku joo. No.
teillä on paljon pidemmän aseita, niin... Tulee. Double points. Silent big. Oi, tää on mun. Zombit jää oikein vitun renkaisiin. Major dark ether anomaly identified. Closer scan required. Escort. Hei, eskortais. Joo. There's our breach. Get through it and we should be golden. One last push. We can finish this. Die big. Okei, niin päästään tästä ohi. Initiating dimensional jump. Rover has crossed the breach. Great, do you still have it? Scanning. Successful data link established. We're receiving now. Appreciate the help. Okei, no mennään sinne, koska siellä on ne kaikki upgradeas. Joo, totta. Eli se on Oi tuolla. vittu, Vinskil 13,5 tonnia. Niin mäkin saan ammuadia ja upgrade ja sit saan vielä tieri 1. Hei, tuolla on vihu. Ui, täällä on isoja vihuja. No, paskat vittu. Nössiä ne on vittu. Jep. Veikko vai se? No niin, isot vielä jotain kestää. Mitä aset toi Vinsketsoni käyttää? Mulla on toi Stone, eikö Type 63 ja sit Fellingtoni toisena löysin maasta. Okei. Mikä toi? En mä tiedä mikä toi on, joku paskailta mikä. Se on Stoner. Se on oikeesti hyvä. Se on kyllä hyvä. No ihan jees. Lipas sais olla 5 kertaa isompi. Sit kun sä upgradeat sitä, niin se muuttuu Jep. johonkin 200. Joo. Se on sitten vähän. Joo. Mä en kyllä mitään ylimääräistä. Tää on vittu Faithfully tää pari ensimmäistä leveliä. Vitsi, 130. Ei tosta. Good to go. Jes, oisko se ollut siinä? Oliks muuten kaikilla jo armorit? Ei mulla ei armori. Tossa nimittäin. Missä? Ota tosta. Joo. Eka tieri on. Mä sain aseenkin päivitettyä seuraavalle tierille. Mä oon ready. Mä otan muilta vastauksia. Oi vittu. Mä oon ottanut väärän ammon moden näköjään aikaisemmin. Mitä? Joo. Exettaa vaan. Nyt sit Johnny on Vinski, joka... Ei mulla muuten kukaan, mä en oo noin taikoja. Mä lähden. Viimettelin tässä aikaisemmin. Aika teillä näkyy. Niin se johtuu sitten, ei mulla näe mitään aikaa. Näkyykö Johnille tai Vinskille? Mulla näkyy. Okei. Mites Johnilla? Mikä aika? Häh? Siinä vasemmassa reunastus äsken. Ei näe. Joo. Joo, ei Siis mulla. silloin ennen kuin tää alkoi tää vittu siirtymä. Mä en tiedä.
Joo, vasempaa laitaan pitäisi tulla semmonen niinku aika paksu boksi. Mulla näkyy se paksu boksi, mut siinä paksussa boksissa ei näy niitä niinku viisareita tai niinku digittejä. Se on hyvä mappi. Se oli hyvä, mulla oli tää Type 63 mukana, sit mä löysin maasta Type 63, mikä oli valmiiksi jo Tier 3. Okei. Heitin sen mun Typen pois ja otin tän käyttöön. Field ops, I have lost contact with one of my Asterium harvesters. Requesting strike team investigate. Copy that. Strike team inbound to their last known location. Pohjoisessa toi pääkallo. Homma. Saa. Speedi, sen jälkeen mobiili, snowbomaili. Clearataan tää alue. Toi on kyllä lähellä. Toisessa ei taas oo mitään. Joudutaan kävelemään. Ihanaa. Ja sit mennään etelään. Yes. Missä on lähin? Niin, mennäänkö me nyt Etelä. oikein vai vasen? Etelä. Eli alaspäin. Joo, vasen, joo. Siellä on Mikelka, että me voidaan mennä sit pohjaseen tosi nopeesti. Joo. Juu. Otetaan tästä nää Mikelka. Tarvitaan kummatkin. Tuon. Nothing! Missä te meet? Johnny on tuolla. Missä on kelkkoi? Siellä on kelkkoi. Mä otan 50. Johnny! Vittu kun mä osaan ajaa. No nyt mennä. Go! Siis kyydissä. Ei. En mä tiedä. Mutta Didn't see you, buddy. oho, Ei mä saa tapettua sitä. Ei mitään tää vittu. Tästä noin. Roadkill. Noin ja tosta noin ja... Tästä noin ja... Tästä noin ja nyt me ollaan siellä. Ja tästä noin varovasti. Oi, pois. Mitä pois? Tappaa vaan. Eikö? Ai vitsi, mitä tapahtuu? tiedä. Vitsi menettää helaa. Niin mäkin menetän. Sama. Ota sitten joka. Ei kun me oltiin tossa rajalla, joo, sit rajalla. Ja aktivoidaan tää paska. Onks teillä se fire ringi? Miten sinne pääsee? Mulla on se. Okei, hyvä. Nyt aktivoidaan. Marking target location. Saat tulee. Mä pidän vasenta. Tulkaa nyt sieltä. Tulkaa! Sending fragment. That is enough from you. Head up on Points.
tommonen joku sinko. Oi vittu, jes. Joo, Sigma 2, voi vittu. Mä otan sen. Claiming this. 13 patia tohon. No kokeillaan. Okei, se on jees. Mennäänkö me sit tonne ylös? Ihan pohjassa. Joo, otetaan noin. I got you! Missä toinen on täällä? Sanokas, jos näette maasta jotain haulikkoa. Mitä? Sanokaa, jos näette haulikkoa maassa, niin mä voisin ottaa sellaisen itsellesi. Vittu, tää on kyllä vittu Lego tää oikeesti. Hei, mä käyn täällä hallissa. Täällä on muuten iso. Ei, pois. Se on pois. Saatana, joo, nyt totesin sitä. Tulkaa tähän keskelle. Klikkaa pitää Tuolla. Magnari. Täällä on joku tämmönen humppi. Mut hei tosta, mä tarviin sen kakkostierin. Ai, kato vihu. Moi vaan sullekin. Missä se on se? Mikä? Pohjassa. Täällä. Pohjassa. Vai mistä? Se eventti. Se joo. Bossi. Sinne. Se on tämä. Joo. Noniin. Find the ones who did this. I want them all dead. Se meni tonne päin. Oi, sieltä laskeutuu. Joo. Vittu ne räjähti kappaleet. Ui! Sieltä tulee 3 mangleria. Stop! Joo, mutta ei noissa oo vittu mitään vasta. Ei ookaan vittu, mä enkä Threat eliminated. Chillatkaa. Tuolta tulee yksi. Noniin, seuraava leveli. Hei! Connection interrupted. Ei! No niin. Joo, mulla kans. Voi vittu. Oikeesti? Mhm. Mulla näkyy jotain merkki. Connection. No voi vittu. Joo, musta ruunu. $60 peli. Kyllä. 50 left apart. Nyt sit ootte törkki. Ero. Lost connection to host. Jep, sama. No, käydään me kokeilee multiplayerin puolelle vielä. Ja sit mennään takas Minecraftiin, eiku mitä? Joo, mä oon kyllä Minecraftin puolella. Siis se on 30 peli, joka toimii varmasti. Mä katsoin, että se oli tabletille 7,5 € Play-kaupassa. Oi, kato. Onko cross-platform? Mun täytyy kyllä laittaa viestiä Twitterissä tonne jonnekin foorumeille. Pistetään samaan aikaan Twitterissä ja Facebookissa ja vittu joka paikassa.
Joo. Sä voit kyllä mun päällä seuraamaan Twitterissäkin, mä voin kertoa sulle mun aliaksen. Mä en esiinny omalla nimellä, mutta tunnistettavalla naamalla kyllä. Täytyy laittaa seurantaa.